Morjesta ja erittäin mukava, että päädyit seuraamaan mun videota. Tosiaan meikäläisen kuukauden tauko videoiden tekemisen suhteen on venähtänyt vuoden pituiseksi, mut älkää antako se haitata, vaan jatketaan siitä mihin jäätiin. Nyt tosiaan pitäisi lähteä sänkyostoksille, joten otetaan kärry. Tommonen lakana vielä. Joo, toi pitää heittää eka pesu ennen kuin sitä vittiin laittaa tähän paikoille. Mut joo, sänky, uudet patjat, uudet peitot, tyynyt, lakanat, kaikki. Katsotaan, vaikuttaa jotenkin unenlaatuun positiivisesti vai miten. Toivotaan, että on hyvät. Ja menee taas seuraavat 5 vuotta ainakin. Mut joo, nyt pitää kyllä lähteä jo hierontaan. Ai että. Juu, tänään on siis tosiaan joku pyhäpäivä, olisiko ollut helatorstai vai mikä, niin on tosiaan aika tehdä vähän kaikenlaista puuhastelua tässä. Jaa niin, noit ei varmaan tarvita enää. Oi. Kylläpä teki taas hyvää tuo hieronta. Viime kerrasta olikin jo ehtinyt venähtää vähän liian kauan. Et jos nyt sit alkais käymään taas vähän useammin. Mihin me ollaan menossa? Verkkokauppaa hakee astiapesukoneita. Aha, mitäs täältä löytyy? Toi pitäisi johonkin viedä vielä ja samoin toi. Joo, vähän kun nappeja paineli, niin kyllä se päälle meni. Kyllä joku tämmönen ohje tuli mukaan, mut en mä sitä jaksanut katsoa sen enempää. Hetken mä sitä tuossa vahtisin ja kyllä se näyttää ihan hyvin pelittävän. Ja hyvä niin, koska meinaa alkoi näyttää aika huolestuttavalta toi mun tiskivuori tuossa, kun oli varmaan joku viikon ilman pesukoneet. Ja tiskaaminenhan tosiaan ei oo mitään omaa lempipuuhaa. Moro, se olisi seuraava päivä. Kello on vähän yli 7, nyt mä oon lähes tekee lepopäivä aerobise. 30 minsa sekin hakkausta, potkimista, kaikkea. Liikesarjoja yms. Kunnon lämmittelyt ja venyttelyt siihen kaveriksi vielä, niin varmaan kun tunnin keissi tulee olemaan.
laittais vähän vaatteet tonne painatukseen. Toi vaatehommakin lähti aika hyvin liikenteeseen sen suhteen, että mä luulin tosiaan, ettei niitä mene kuin se 15, mitä mä haan ekan kerran, mutta mä oon joutunut hakemaan 3 kertaa nyt lisää niitä, kun niitä onkin mennyt aika paljon enemmän kuin ajattelinkaan. Hyvä niin, saa kisakassa vähän täytet. Joo, tosiaan tommosia logoja. Silloin viime vuoden keväällä alkoi tuntua vähän siltä, että oli ihan liian paljon kaikkea projekteja kesken sun muut. Et piti väliin saada vähän jotain valmiiksi. Ja no, nyt on osa saatu valmiiksi ja osa on lähestulkoon valmiin. Ja ainakin tosi hyvällä mallilla. Kesä tulee ja hommat vähenee tai vähenee ja vähenee. Aina tulee uusia vanhojen tilalla. Sanotaan näin. Mutta ainakin on kivoja, hienoja, uusia juttuja tuloillaan ja en malta odottaa, että pääsee etenemään suunnitelmissa. Paras. Kyllä, semmoista safkaa tänään. Siihen vähän grillimaasti ja ketsuppi. Majoneesia ei vitti laittaa, ettei mene ihan läskiksi. Kyllä kaikki tietää ruoan jälkeen, mitä silloin tarvii. No yhden pastillin tietenkin. Joo, nyt kun on sopivasti ruokalepoa pidetty, niin nyt voisi sitten vaikka mennä vähän jumppaamaan. Kuulkaas, lauantai aamu tai päivä. Oon tänään ottanut tämmösen hitaamman aamun tässä, et nautiskellu kahvia ja aamupala smoothie ihan rauhaksiltaan tässä sohvalla ja ihmetellyt vähän, katsellut telkkaria YMS ja tänään olisi sit hetken päästä tiedossa, pitäis mennä käymään vähän isovanhemmin syömässä tuossa ja kädet pitäis käydä veivaamassa ja sit ois pari pientä remonttihommaa tuossa kylppärin puolella ja seuraavaksi lähes käymään tuossa Jyskis hakee pari semmoista niinku vaatetelinet tai semmoista. Jumalauta, nurmikkokin kasvaa hurjaa vauhtia. Ennen kuin hommatte mitään kämppää tai tonttia tai yhtään mitään, niin muistakaa ottaa huomioon se, että jos pihalla on jalkapallokentän verran nurmikkoa, niin se pitää myös leikata joskus. Tommonen, oi, kyllä. Ihan hieno ja yllättävän tukevakin. Ostakaa paitoja. Oli kyllä hyvää ruokaa. Nyt pitäis mennä himaan sit valmistautumaan ohjaukseen.
Juu, nyt pitäisi lähteä sitten ja noin ottaa mukaan, käydä heittää ne johonkin ennen kuin ne jää johonkin nurkkiin pyörimään. Ai niin, nyt on nukkunut pari yötä tuossa uudella sängyllä ja ekan yön heräili tosiaan aika monta kertaa yöaikan. Hetken jo mietin, että ei pitää mun viedä nyt takas toi, että ihan mut nyt toka yö, niin tuli kyllä, tuli nukuttu tosi hyvin. Mut katsotaan, vielä muutama yö, että miltä vaikuttaa ja jos on hyvä niin, jos on niin ei voi mitään. Juu, meinasin, että ollaan leikkaa nurmikkoa, mut sammuili ja kävi niin huonosti, että parempi ehkä hakee uusi tulppa, joka oli meidän aika karseen näköinen toi vanha. Ehkä se on vaihtokunnos. Moro! Ja kiitos kun katsot video. Tykkää ja kommentoi. Ei mitään, nähdään ensi videossa.